2400. Kirkkonummi. Check that shit. Mä en näe pahaa, mä en näe hyvää, mä näen pahaa ja hyvää. Kurri baby. 012 baby. Uuden alku. Loppu. Näin se menee. Aloitus. Kaikki tietää mistä. Yeah, mitä epäselvää. Aloitukset loppuu. Joo, tässä lähtee Kirkkonummi baby. 012. Koko päivä, joka päivä. We all in this shit, motherfucker. COMC Rambo, istun täs lempiverkkareissa. Ei oo mitään kiiret minnekään ja hajuverkkareissa on sama, et olisin istunut pilven päällä, mut en ole pihistänyt pilveä täällä. On vapaukut, ne ei ole mitään hirvet päällä. Ei ookaan pys luurakoi, mut mulla on pari hirveä päät. Kun me kaikki tunnetaan toisiamme eikä olla ystäviä, et ne vaan tajua pointtiamme. Sen takia mä pyydänkin, tarjo whisky kola lonkerolla, niin mä ryypääkin. Vääs karpasi laito kapi hetkeksi kyykääkin. Se jää lyhyeksi ja siitä itteeni syytäkin. Yksi epätälymäksi ja sai itseään syytäkin. Rambotadis pyörii, niin sua tässä kyysäkin. Riimi tarttuu ärtyvästi päähän niinku syylläkin. Pysy mannalla, niin sä voit kutsua mua myyräksi. Muut vaan jauhaa eikä tiedä mistään mitään. Pari päätä väliin kiinni pitää, koska sun käteen ei jää kiinni mitään. Siis mitä? MC Rambohan on täällä. Viheltelevät pikkulinnut tais kiinni jäädä. Mä en luota possuin, siksi istun pilven päällä. Onks mä niinku aino, ketä täällä epäillään? Yleensä kun sä oot kännissä, sä vihaat sikoja ku Angry Bird. Yleensä kun sä oot kännissä, sä vihaat sikoja ku Angry Bird. Se on MC Rambo ja pääs lippalakki. Sätkäs triplahatsit, ne eikä jätä kikkaamaan kilta asti. Me siis viinakasti.